tai monilla varmaan on, ne on kauniimpia meikin kaa, niin kyllä mä mieluummin valitsen sen, että mä oon kauniimpi ilman meikkiä. Mut mä en silti lopeta meikkaamista, että mä tykkään meikkaa. Omaksi iloksi musta on ihana vähän, kun mä oon kuitenkin arkena, mä oon koko ajan samannäköinen. Niin mä tykkään itse siitä, että mä voin vähän niinku muokkaa mun pärstää. Tai tiedättekö te silleen, että en meikkaa ketään muuta varten tai mitään muutakaan, mutta just se, että mä tykkään siitä, että sä voit vähän tehdä just jotain luomivärejä tai laittaa jotain punaista huulipunaa. Musta tuntuu, että sulla tulee ihan niinku, sä oot kuin eri ihminen. Niin, se on musta kivaa. Ja mulla tulee itelle ainakin, kun mä meikkaan, niin sit musta tuntuu, että kun mä menen vaikka baariin tai jotain, niin mulla on paljon itsevarmempi olo tai semmonen. Ja sit esimerkiksi, jos mä juon alkoholia, niin mulla tulee kännipunotus. Sitten kun alkaa, tiettäkö te kasvot ja kaikki lämpää, kun alkaa tulla humala, niin musta se on jotenkin kivasti, kun sulla on meikkiä, niin sä tiedät, että sä et nyt ihan helota tuolla. Tai sitten, että silleen, että laitat luomille meikkivoida ja sit luomiväriä ja sit vasta muu pohja. Joo, ja siis mä tein ainakin viimeksi just tolleen, kun mä laitoin niinku meikkivoiteen. Ja sit mä laitoin ne teipit, niin sehän lähtee se meikkivoide vähän tästä alta ja sieltä teipin alta. Niin sit mä vaatin, että sä laitan sitä lisää. Se on vaan semmonen helppo laittaa koko kasvoille se meikkivoide. Mikä sävy sulla on tosta? Mistä? Meikkivoiteesta vai tosta kontoorista? Kiitos onnitteluista. Voiko joku juo sotin munkaan? Meikkivoiteesta mulla on sävy 4. Tän. Mulla on 3 ja 4. Okei, miksi mun naama näyttää tällä? Näyttää tässä ihan eriltä kuin tuolla. No mut tää on kesken vielä. Mulla on tää 4 on just, mä oon esimerkiksi nyt laitoin pari päivää itse ruskettavaa. Niin tää 4 on nyt parempi ja sit mulla on 3, kun mä oon vähän valkoisempi. Ja sit toi Contour juttu on 0 muistaakseni. Musta tuntuu, että parhaat bileet on jo ollut. Mitkä parhaat bileet? Niinku missä? Ai niinku baarissa tänään vai? Niinku, vai mitä? Mitä se höpäjää? Vai niinku jonain muuna vuonna? Vai mitä sä tarkoitat? Yleisesti. Niin kuin elämässä ylipäätänsä vai? Musta tuntuu kans, että silloin varmaan kun on ollut joku 17 yli, niin on ollut parhaimmat. Vai en mä tiedä, onko se ollut sitä, että kun sä oot ollut niin nuori ja kaikki on ollut niin uutta, joku dokaaminen ja tiedättekö te kaikki tommoset. Että onko se vaan niinku siitä, että sä oot silloin jotenkin ajatellut, että kaikki on paljon, tiedättekö te, kuulimpaa, koska kaikki on ollut niin silleen, että jos sä nyt oikeasti oisit niissä samoissa bileissä, niin oisko ne välttämättä niin kivat. Oot sä Ville vielä täällä mun livessä? Oikeesti. Voiko joku nyt juoda mun kanssa sotiin? Sanokaa siellä, että joku juo mun kanssa. Mä juon täällä, niin juokaa te siellä. Mun ei tarvi yksin juua. Tai varmaan se on niin kylmää enää.
Missä mun kaikki ryyppääjäkaverit on? Täällä ei oo niinku kukaan. Jenny juo, ihanaa. Kiitos. Eiköhän oteta viimeiselle vuodelle kakkosella alkavalle iälle. Kippis. Vittu. Hyh. Yhdet bileet, missä olisin halunnut olla 60-lukuvuodesta. Ois kyllä ihana niinku. Silleen ois ihana käydä vähän jollain aikaluvulla jossain bileissä. Se ois sit siistiä. Tiedättekö te, että kaikki vois valita jonkun vuoden vaikka missä lähtis käymään. Mä en kyllä tiedä mikä mun ois. Vedenjuonnissa. Mikä vedenjuonnissa? Kohta se Emma soittaa. Vittu, onko se valmis? Ja minähän en koskaan oo valmis. Mitä tapahtuu täällä? En tiedä. Mitä meinaat pukea? Siitä sä ajattelet. Hyvä kun meillä samat shotit vielä. Ai sullakin oli siellä viinaa. Ihan vodkaa. Loistavaa. Mä en tiedä mitä mä puen tänään. Mä mietin huomista. Okei, omalla tavallaan ois ihana laittaa ne mun mustat saappaat ja hame. Mut kun mä en tiedä minkä hameen mä laittaisin. Ja sit kun mä oon vähän niin mä ehkä haluun, tietääks te, muistatteko te ne mun glitteri baggy jeansit? Mä haluaisin ehkä laittaa huomenne. Mulla oli eilen taas noi glitterifarkut, mut ne oli ne vaaleet. Mulla on huomenna mä pidän niinku tuparisynttärin bileet täällä ja sit lähdetään johonkin ulos. Mut siis tänään me mennään käymään tossa yhdessä kuppilas juomassa vähän champagnea. Mut niin mä haluaisin siis huomenna pukea ne mun baggy jeans glitterifarkut. Sit mä laittaisin ne mun nahkasaappaat, mitkä mä ostin sieltä Kanadasta. Ja sit paidasta mä en vielä tiedä, mutta tänään mulla ei oo siis mitään hajua. On aika paljon jo. Mä kutsuin siis porukkaa silleen, että mä ajattelin, tiedättekö, että no ei kuitenkaan kaikki tuu. Aina kaikilla jotain menoi viikonloppusi. Okei, mä en tiedä mitä tälle nyt niinku tapahtuu tälle mun meikkivoi täällä. Ei tää ennen tehnyt tämmöstä. Hyvin outoa. Mut sit kaikki vastaskin, että ne tulee. Ja mä olin silleen, okei, kiva. Mä en tiedä, pelastaaks tää tän vai pahentaaks tää? Mulla on niinku ihan samat tuotteet kuin aina ennenkin, mitä outoa. Niin mä mietin kans, että ainoa kun mä sotkin siinä sitä primeria ja mä olin laittanut jo meikkivoidet, mutta se oli hassu, että se lähti täältä.
Onko sulu kalpeana hiljaa? Joo, kyllä. Todennäköisesti. Mun kaverit oli, mennään sunnuntaina sunnareille. Mä olin se, että vittu, antakaa mä juhlin nyt ensin tän perjantain ja lauantain mun synttäreitä. Mä mietin mun oloa sitten sunnuntaina, mutta minä en sano mitään tässä vaiheessa. Mun kaverit on hulluja. Blurraako primeri? Ai mitä meinaat? Kiitos onnitteluista. Voipi olla vähän tungosta ehkä. Jep, mut mulla on onneksi silleen, että esim. Tiia sanoi, että se tulee käymään. Ja mulla on pari muutakin, jotka sanoi, että ne tulee käymään. Niillä on jotain muuta illemmalle. Niin mä vähän lasken sen varaan, että jos ne tulis ne, jotka tulee käymään, niin tulis silloin heti alkuun. Ja sitten loput vois tulla myöhemmin, ne jotka jää tänne. Musta on tosi harmi, kun meillä on Emman kanssa siis synttärit silleen. Tiedättekö, että meillä silloin siis tiistain synttärit ja mulla on tänään. Niin. Mut meillä on niinku vuosi ikäeroa. Niin musta olisi kiva silleen, olisi ollut ihana tietysti, jos me oltais täytetty kummatkin niin kuin vaikka ensi vuonna 30, niin sit me oltais tietysti voitu pitää yhteiset 30. Se olisi ihanaa. Silleen, että kutsuis ihan vittuna porukka. Teen boolin, joo. Mutta siis tuo viinahan oli siis siihen booliin, että mun täytyy muistaa huomenna käydä hakee viinaa lisää. Viinaa ja vähän valkkaria. Ja onneksi mulla on alkotus vielä. Okei, sitten mä laitan vähän vähän vielä. Noin. Mä teen boolin, mä laitan siihen viinaa, sit mä laitan sinne valkkari ehkä, varmaan ton roséviinin. En tiedä miltä se maistuu, mut sitten mulla on tuolla Spriteä, sit mulla on mansikkatiivistä mehua, sit mulla on tuoreit mansikoit, jääpaloi. Mä vähän testailen, mut jotain semmoista mansikon makusta. Niin, 60 kyllä. No varmaan vois, mutta mä en laita kellekään vieraille, että jos mä pidän juhlat, niin en mä sano niille, että tuokaapas juotavaa. Okei. Nyt me tehdään mulle mustat silmät. Katsotaan miten käy. Mä olisin vähän silleen aika överit näistä alapuolista. Mut mä en tiedä, onko toi mun yläpuoli liian niin sanottu hillitty. Pitäisikö sun myydä se sun kämppäs? Pitäis, joo. Voin sanoa, että olisi yksi ressi kyllä pois, kun sen myis. Nyt mä sovin tähän mun rokkilistalle. Mä laitan vähän mustaa. Onnea Kaima, kiitos. On vuokralainen, joo. Mut ei se, siinä on niin isot kulut siinä kämpässä. Ei se, mä maksan ite niin paljon siitä kämpästä. Mä jään niinku paljon tappiolle kuukaudessa. Kun siinä se on niin kallista tällä hetkellä. Yhtiövastike ja lainat ja kaikki, niin ei pysty se vuokra kuittaamaan kaikkia sen kämpän niinku menoja.
silmät. Kiitos. Julle voi tulla mun kanssa pakettia. No joo. Mä vähän veikkaan, että mä en kestäisi. Okei, mä tykkään näistä silmistä. Tuli jotenkin niinku... En mä tiedä, sitten oli ihan vaaleat huulet. Biisi on Slipknotin Psychosocial. Mä täytin 29. Musta oli hyvä, mä sanoin mun mielestä eilen. Kellehän mä sanoin? Kun mä olin silleen, että kun joku oli, että paljon sä täytit. Mä olin vaan 29. Sitten katsomaan silleen, hä? 29? Ja mä olisin veikannut joku 24, 25. Se on hyvä juttu. Eiks nää on nyt aika hyvät nää silmät? Mä näin tänään siis semmosen videon, missä oli just jollain. Sen takia mä halusin tätä mustaa laittaa, kun mä olin ihan silleen, mun on pakko saada tehdä mustalla, koska mä tykästyin niin paljon siihen, mitä mä näin sen kuvan. Niin silleen tänään on testissä tämä. Mut näistä tuli yllättävän kivat. Mä oon ajatellut aina, että mä en niinku osaa meikkaa. Sitten musta tuntuu, että aina kun mä kokeilen jotain, niin mä en niinku osaa tehdä mitään. Kiitos. Yhtä tilava kiimaliiteri on kuin melkein tuo kämppä. Joo, mä voin sanoa sen, että oon nähnyt sut Kallios, näytit hyvältä molemmilla kerroin. Kiitos. Mä voin sanoa, että jos teitä häiritsee mun kämpän koko, niin suosittelen pääsemään siitä nopeasti yli. Koska hirveän rankkaa teillä ihmisillä, jotka mietitte mun kämpän kokoa, kun se ei vaikuta teidän elämään käytännössä mitenkään. Et minkä kokoisessa kämpässä mä asun. Musta on vaan hassu silleen, kun jengi tulee, ei vittu, sulla on pieni kämppä. Niin on. Minä tässä asun, ette te. Laitaks mä lisää poskipunaa vai laitaks mä tolleen vähän? Vähän lisää. Joo, vaaleat huulet ehdottomasti. En enää ikinä tee sitä virhettä, että laitan tummat. Mä mietin tänään, että teeks mä vaaleat silmät ja punaiset huulet. Se olisi ollut kans. Mä tykkään laittaa siis punaiset huulet, jos mä tiettekö te käyn jossain. Mut mä en tykkää, jos mä lähden ulos niin kuin juhlimaan ja mä en tiedä kuinka pitkälle ilta vie. Mä en tykkää laittaa punaisia huulia, koska niistä tulee jossain vaiheessa sotkuisen näköiset, vaikka sä kuinka yrittäisit tehdä. Pitää niistä huolta illan aikana. Mä en vaihe nyt biisejä, kun nää tulee täältä soittolistaa. Sun silmät korostuu tuolla meikille. Kiitos. Ja ihanaa vaihtelua. Mulla on 25 pakus joku. Joo. Mulla on 27, hyvin on tilaa. Niin ja kun mulla on toi parvi, niin tää on jotenkin... Mä en nyt näytä tätä kämppää. Mä oon näyttänyt teille monta kertaa ja mä meikkaan nyt niin. Joo, ja siis... Oottakaa. Toi Emma laittaa ihan. On siis, mä voin sanoa, että tää on täydellisen kokoinen mulle. Ja niin kuin mä oon sanonut teillekin sitä, että mä en oikeesti siis tarvii enempää. Koska mulla oli silloin, kun mä muutinkin tähän, niin mä olin vaan silleen, että kunhan mun niinku vaatteet mahtuu,
Ja tälleen